Työ alkoi jo 1980 ja koko elämän tehnyt raskasta fyysistä työtä eri aloilla. Mä olin täällä kahden osaston töissä ja mä olin alkupäässä, missä keräillään raaka-aineita meidän keittäjille. Ja siellä on paljon säkkien nostelua. Niin siellä alkoi ensimmäiset oireet tulemaan ja tuntemuksia, että nyt ei ole olkapäässä oikein kaikki hyvin. Se oli aika pelottavaa, että se ei niin kuin enää se nivel liikkunut kunnolla. Kipu rupesi olla niin kova, että ei nukkunut enää, yritti töissä olla, sairauslomi tuli. Ja sitä kautta se rupesi sitten vaikuttaa jo tuonne henkiselle puolellekin. Työpaikkalääkäri, kun näki magneettikuvaukset, niin hän jo sanoi, että ei näytä oikein hyvältä, mutta sitten kävi vielä ortopedilla. Ja ortopedin tuomio oli jo tekonivel. Sitten alettiin kaikki jo keskustelemaan ammatinvaihdosta ja jopa sairauseläkkeestä. Yksipuoliset työliikkeet, ääriasennot tai staattiset työasennot ovat fyysisesti hyvin kuormittavia ja ajan myötä saattaa aiheuttaa tuki- ja liikuntaelimistön oireita ja ongelmia. Fysioterapeutit sain ohjeen, mitkä vahvistaa olkapäätä, koska sen ympäri olevat lihakset ja kudokset tarvitsisi saada vahvaksi, että se nivel toipuu. Ja sitten se alkoi se olkapää toipumaan. Ja sitten mikä oli tärkeä asia, niin työpaikkalääkäri ja fysioterapeutin opeilla opettelin tekemään työt uudella tavalla enemmän koko vartaloa käyttäen ja jättäen yksipuoliset liikkeet ja toistot vähemmän. Säästyttiin, ettei tekonivelta tarvitse ruveta leikkaamaan. Se oli vuonna 2014, kun me herättiin johtoryhmän kanssa siihen, että meidän sairaspoissaolot oli tosi korkeat. Ja nimenomaan tuki- ja liikuntaelinsairauksien osuus oli yli 50% niistä kokonaissairauspoissaoloista. Lähentelin 1400-1500 päivää vuodessa. Silloin me päätettiin, että meidän täytyy aloittaa sellainen pitkäjänteinen yhteistyö työterveyshuollon kanssa ja meidän koko työsuojeluorganisaation kanssa kehittämään meidän ergonomia-asioita ja sitä kautta sitten koko henkilökunnan työhyvinvointiin vaikuttavia asioita. Tällä hetkellä meidän tuki- ja liikuntaelinsairauksien osuus on alle 20% koko meidän sairauspoissaoloista. Eli tämä pitkäjänteinen työ on kyllä kannattanut. Tiedettiin se silloin, että tulokset ei synny hetkessä, mutta sen eteen kyllä kannattaa tehdä töitä. Se on vaikuttanut meidän työhyvinvointiin ja koko työturvallisuuskulttuuriin sillä tavalla, että me ollaan saatu olla nyt yli 940 päivää ilman poissaoloon johtavia tapaturmia. Et varmasti osasyynä on se, että ihmiset on terveitä ja pystyy tekemään sen työssä turvallisemmin. Meillä on täällä tehtaalla tosi tämmöinen keskusteleva turvallisuuskulttuuri ja pystytään välittämään toisista tämmöisen ohjelman kautta. Eli käydään käyttäytymiseen liittyviä turvallisuuskeskusteluja ja paljon esimerkiksi ergonomiaan liittyen näitä käydään. Ja tarkoituksena on myös näiden keskustelujen kautta rohkaista työntekijöitä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa kertomaan näistä ongelmista ja huolista, että pystytään ennaltaehkäisemään niitä vaivoja. Sen lisäksi me ollaan hankittu paljon työvälineitä ihan työntekijöiltä tulleiden aloitteiden perusteella työpiste- ja osastokohtaisesti helpottamaan raskaimpia nostoja. Ollaan ruvettu tunnistamaan ergonomisesti hankalia työvaiheita ja lisätty niitä sinne työohjeisiin, että niitä pystytään sitten alusta asti käymään läpi esimerkiksi taloon tulevien uusien työntekijöiden kanssa perehdytyksen alkuvaiheesta lähtien. Työntekijän omalla vastuulla on myös huolehtia siitä omasta kropasta, että se on työkuntoinen. Mikään työ ei ylläpidä työ- ja toimintakykyä, vaan se vapaa-ajan liikunnalla on tärkeä rooli siinä oman kropan kunnossa pitämisessä. Ja vapaa-ajan liikunnan olisi hyvä olla riittävän monipuolista, eli sisältää sitä kestävyyttä, lihasvoimaa ja liikkuvuusharjoittelua, jolloin se tuo sitä monipuolisuutta siihen liikuntaan ja silloin se työkyky pysyy parempana. Vähintään 2-3 kertaa viikossa kuntosalilla. Nyt on tosi hyvä olo, kun on saanut itsensä kuntoon ja elämä on hienoa tällä hetkellä. Töissä pystyy käymään ja harrastamaan. Ihminen pystyy kyllä tekemään aika paljon itsensä eteen. Ja tulevaisuudesta kun puhutaan, niin tärkeää olisi tutkia sitä työtä ja löytää niitä tapoja, mitä siellä voidaan kehittää ennaltaehkäisevästi. Ja kun luodaan uusia toimintatapoja tai osaston sisällä tehdään muutoksia, hankitaan uusia koneita, että siellä suunnittelupöydällä olisi se ergonomia otettu huomioon. Sen olen oppinut, että aikaisemmin jo olisi tarvinnut ruveta ottaa näitä ongelmia huomioon, koska tämän jälkeenpäin olen huomannut, että kyllä niitä oireja jo oli aika paljon tullut, mutta ne vaan sivuttiin ja teki työn kunnolla.
meillä on täällä semmoinen hyvä työkalu. Mieti 5 minuuttia. Kun miettii, että teekö mä jonkun ergonomisesti oikein, niin se ei loppujen lopuksi kauan vie. Kannattaa ottaa ergonomiset asiat työelämästä mahdollisimman aikaisin käyttöön ennen kuin niitä ongelmia tulee.